Moikka Syksy Räsänen ja kiitos kun tulit tänne haastateltavaksi. Sä oot Sumud-järjestön varapuheenjohtaja. Haluaisitko esitellä itsesi ja Sumudin lyhyesti? Kiitos kutsusta. Joo. Sumud, Suomen Palestiina-verkosto, on tällainen uusi intersektionaalinen Palestiina-järjestö, joka perustettiin viime kesänä ja rupesi sitten olemaan aktiivinen tuossa lokakuussa. Mä oon Sumudin yksi varapuheenjohtaja, Majed Abusala, mä oon toinen ja puheenjohtajana on Nora Dadu. Mä oon aiemmin toiminut ja toimin yhä tämmöisen israelilaisen järjestön kuin ICAD, Israeli Committee Against House Demolitions, israelilainen komitea talojen tuhoamisia vastaan, Suomen haaran puheenjohtajana. Mä oon siinä yhteydessä tehnyt Palestiina-työtä Suomessa ja myös ollut Palestiinassa jälleen rakentamassa miehitysjoukkojen tuhoamia taloja. Mä oon myös toiminut International Solidarity Movementissa, kansainvälisessä solidaarisuusliikkeessä Palestiinassa, tehdään tämmöistä ruohonjuuritason ihmisoikeustyötä, että osallistutaan mielenosoituksiin, ollaan tarkastuspisteillä, kun lapset menee kouluun tai tulee koulusta ja tarjotaan tämmöistä suojaavaa läsnäoloa palestiinalaisille. Mä oon myös kirjoittanut tämmöisen kirjan kuin Israelin apartheid. Mistä tarve perustaa tämä Sumud tuli ja voisitko kuvailla vähän enemmän, että millainen järjestö se on ja mitä se on tähän asti tehnyt? Joo, Suomessa on tehty Palestiinatyötä jo aiemmin. Että me ICAD Finland ollaan tuotu erilaisia vieraita Suomeen ja tuettu lakialoitteita ja saatu niitä aikaan ja vaikutettu julkiseen keskusteluun ja esimerkiksi vaikutettu siihen, että Suomen asekaupoista on tullut tämmöinen julkinen kysymys. Ja on muitakin järjestöjä, jotka on tehnyt tätä, Arabikansojen ystävyysseura, Psykologian sosiaalinen vastuu, rauhanpuolustajat, vasemmistonuoret ja niin edelleen. Mutta se, mitä meiltä puuttu, oli sellainen järjestö, joka olisi palestiinalaisvetoinen, joka voisi tuoda palestiinalaisten nuoren sukupolven mukaan tämmöiseen poliittiseen vaikuttamiseen ja joka saisi tämän koko toiminnan sellaiselle kestävälle pohjalle, että me pystytään yhdistämään eri toimijoita Suomessa niin, että meillä on yksi järjestö, joka tekee tätä, toinen, joka tekee tätä. Täällä meillä on joku hanke, joka alkaa ja loppuu ja sitten se ei jatku, vaan niin, että me pystytään yhdistämään niin kuin maantieteellisesti eri toimijoita, eri järjestöistä eri toimijoita ja sitten kasvattamaan sitä aktivismia. No, miten tämä on sitten lähtenyt käyntiin, että jos nyt on ollut viime kesästä asti toimintaa, niin ainakin aika paljon Sumud tuntuu näkyvän sosiaalisessa mediassa ja mielenosoituksia on ollut järjestämässä ja mitä muuta. Joo, me tosiaan perustettiin järjestö kesällä, mutta meidän on tarkoitus aloittaa toiminta sitten vasta tässä tammikuussa, koska siinähän on kaikki, että tarvitaan rahankeräyslupa. Meidän pitää järjestää se, että miten Sumudin eri haarat toimii ja ketkä on johtokunnassa ja miten me järjestetään johtokunnan aktivistien suhteet ja kaikki tällaiset. Et silloin kun lokakuussa oli tämä hyökkäys Gazasta Israeliin ja sitten Israel aloitti sen jälkeen kansanmurhan Gazassa, niin meidän tietysti piti vastata siihen. Ja sitten meillä on ollut aikamoinen kiire, kun me ollaan järjestetty mielenosoituksia, julkisia tapahtumia, vetoomuksia, autettu muiden vetoomuksissa, erilaisia kulttuuritilaisuuksia, tavattu kansanedustajia, tavattu ulkoministeriössä, tehty kantelu oikeuskanslerille siitä, mitä ulkoministeriössä tehdään, annettu haastatteluita ja kaikkea tällaista, ja samaan aikaan kehitetty sitä organisaatiorakennetta. Et tilanne on aivan ennenkuulumaton, ennennäkemätön sinänsä, että tällaista määrää ihmisiä, jotka on kiinnostuneita toimimaan palestiinalaisten oikeuksien puolesta ja oikeudenmukaisen ratkaisun saamiseksi Palestiinan tilanteeseen, on enemmän kuin koskaan aikaisemmin. Ja myös se, että ihmiset haluaa toimia, haluaa olla aktiivisia, haluaa tehdä. Että meillä ei tosiaankaan ole mitään puutetta tekijöistä. Meillä on vaan niin kuin ongelmana suorastaan saada järjestettyä kaikki ne, jotka haluaa olla mukana. Joo. No sä mainitsit tuon Hamasin iskun, josta tämä Gazan sota sai kipinänsä. Siitä on melkein puoli vuotta nytten. Tämä on ehkä aika laaja kysymys, mutta mitkä sen iskun, voisitko ehkä vähän kontekstoida sitä, että mistä se kumpusi? Joo. Tietysti siinä välittömin tekijä on Gazan saarto. Sen taustalla on se on osa Israelin miehitystä, joka on osa Israelin apartheidia, joka on osa Israelin tämmöistä kolonialistista järjestelmää. Et lähdetään tätä purkamaan tätä. Tämä on niin tämmöinen kerroksittainen juttu, että pohjalla on kolonialismi, sitten on miehitys,
kolonialismi, apartheid, miehitys, saarto ja sitten tulee tämä hyökkäys ja sitten sen jälkeen tämä alkanut kansanmurha. Ja usein sanotaan, että tämä Israelin, Palestiinan tilanne on hirveän monimutkainen tai vaikea ymmärtää tai että sitä on niin kuin vaikea ratkaista, kun se on kestänyt niin kauan. Ja tietysti kaikessa, kun katsoo tarkasti, on paljon yksityiskohtia, niin tässäkin. Mutta se perusidea siitä on hyvin yksinkertainen. Euroopassa juutalaisia vainottiin pitkään, oli antisemitismi. Yhtenä vastauksena tähän, 1800-luvulla syntyi tämmöinen ajatus, että kun juutalaisia ei hyväksytä Euroopan kansoihin, niin juutalaiset on oma kansakunta. Syntyi sionismi, eli tämmöinen juutalainen kansallisuusaate, ja sitten pian niin kuin sionismin valtavirraksi, yleisesti hyväksytyksi ideaksi muodostui se, että juutalaiset lähtee Euroopasta, muuttaa Palestiinaan ja perustaa sinne oman valtionsa, ja sitten eurooppalaiset hyväksyy ne. Ja ongelmana on tietysti se, että Palestiina oli jo asuttu, ja tämä sionistiliike oli hyvin avoimesti kolonialistinen. Täytyy muistaa, että 1800-luvulla kolonialismi oli vielä paljon arvoneutraalimpi termi kuin nykyään. Et nykyään kun joku sanoo, että sä oot kolonialisti, niin se on niin kuin olet paha ihminen. Mutta tämä sionistiliike avoimesti ajatteli itseään kolonialistisena ja aloitti sitten tämmöisen kolonialismin Palestiinassa tavoitteenaan syrjäyttää tämä paikallinen väestö, ottaa niiden maa ja perustaa sinne oma yhteiskunta, joka olisi pelkästään juutalaisia varten. Ja 1947-49 tämä tilanne sitten kärjistyi sodaksi näiden palestiinalaisten ja näiden Euroopasta tulleiden sionistien välille. Ja tämän sodan aikana tämä sionistiliike etnisesti puhdisti palestiinalaisia luodakseen tämmöisen valtion, missä olisi, ellei nyt ihan pelkästään juutalaisia, niin enemmistö juutalaisia. Ja tässä sodassa sionistiliike perusti Israelin valtion, joka vallotti 78% Palestiinasta, etnisesti puhdisti yli 700 000 palestiinalaista täältä pois. Vuonna 1967 sitten Israelin valtio miehitti Länsirannan ja Gaasan. Länsiranta mukaan siis pitää sisällä Jerusalemin itäosan, eli sai koko Palestiinan haltuunsa. Ja sitten tämä Gaasa ja Länsiranta, mukaan lukee Itä-Jerusalem, on sitten nämä miehitetyt palestiinalaisalueet. Ja sekä alusta alkaen Israelissa jo vuodesta 1948, kun se perustettiin, oli tämmöinen järjestelmä, joka asettaa ihmiset eriarvoiseen asemaan sen perusteella, mihin rodulliseen ryhmään ne kuuluu. Eli sellainen järjestelmä, joka asettaa nämä Israelin juutalaiset korkeampaan asemaan ja nämä palestiinalaiset arabit alempaan asemaan. Ja Israelin perustamisesta joulukuuhun 1966 asti niitä Israelin palestiinalaisia kansalaisia pidettiin sotilashallinnon alla. Ja vuonna 1966, kun se lopetettiin, niin sitten puoli vuotta sen jälkeen alkoi sotilashallinto Gaasassa ja Länsirannalla. Ja yksi tämän miehitetty alueen sotilashallinnon ja miehityksen pahimpia puolia on sitten Gaasan saarto, joka on jatkunut vuodesta 2006 alkaen, jolloin Israel estää väestön pääsyä sisään ja ulos, kontrolloi sitä tarkkaan. Israel kontrolloi myös Gaasan telekommunikaatiota, sähköverkkoja, vesiverkkoa, väestöjärjestelmää. Siellä käytetään Israelin shekeleitä valuuttana ja kontrolloi kaikkia rajoja, lukuun ottamatta rajaa Egyptin kanssa. Ja tämän saarron seuraukset on sitten ollut aivan katastrofaaliset, että YK totesi jo 2017, että Gaasasta on tullut ihmiselävälle kelvoton. Yli 95% juomavedestä on juomakelvotonta, 80% ihmisistä elää humanitaarisen avun varassa, itsemurhien määrät on noussut. Gaasa jo ennen tätä viime vuoden lokakuuta oli maailman isoin avovankila, jossa Israel piti 1-2 miljoonaa ihmistä vangittuna vain siksi, että he eivät ole juutalaisia, vaan he ovat palestiinalaisia. Ja sitten Israel on myös ajoittain pommittanut tätä Gaasaa ja tehnyt sinne maahyökkäyksiä. Ja Gaasasta on myös ammuttu raketteja Israeliin. Ja Israel on vuosien ajan päivittäin hyökännyt Gaasan maanviljelijöiden kimppuun, ampunut kohti niitä, hyökännyt kalastajien kimppuun, tehnyt kymmeniä maahyökkäyksiä joka vuosi vuosien ajan
missä se tuhoaa maanviljelysalueita Gazassa, myös myrkyttää maanviljelysalueita, tuhoaa ja varastaa kalastajien aluksia ja rajoittaa sitä paljonko ruokaa pääsee sisään, mikä on esimerkiksi johtanut merkittävään lasten aliravitsemukseen Gazassa. Ja tämä lokakuun 7. päivä tehty hyökkäys Gazasta Israeliin oli vastaus kolonialismin, apartheidin, miehitykseen, saartoon. Siinä tapettiin vajaa 1200 ihmistä Israelin puolella, josta noin 2/3 oli siviilejä ja noin 1/3 oli sotilaita. Ja osa näistä kuolleista kuoli näiden palestiinalaisten taistelijoiden tappamana. Merkittävä osa, mutta me ei tiedä tarkalleen kuinka moni, oli Israelin armeijan tappamia, joko summittaisissa iskuissa, ja sitten myös Israelin armeija, tai sitten osittain siten, että Israelin armeija tarkoituksella tappoi israelilaisia, jotta nämä palestiinalaiset aseelliset ryhmät, kuten Hamas, ei saisi niitä vangittua. Ja tästä on paljon puhuttu tästä lokakuun 7. päivän julmuuksista. Ja tällaiset siviileihin kohdistuvat hyökkäykset on yksikäsitteisesti väärin, teki niitä kuka tahansa ja oli kohteena kuka tahansa. Mutta samaan aikaan palestiinalaisilla on oikeus aseelliseen vastarintaan. Ja niin kuin ukrainalaisilla on oikeus aseelliseen vastarintaan miehitystä vastaan. Ukrainalaisilla on oikeus hyökätä Venäjän joukkoja vastaan, koska Venäjä miehittää Ukrainaa. Palestiinalaisilla on oikeus hyökätä israelilaisia joukkoja vastaan, koska Israel miehittää Palestiinaa. Sumud sen enempää kuin minä henkilökohtaisesti ei ota kantaa siihen, pitäisikö palestiinalaisten harjoittaa aseellista vastarintaa vai ei. Että se on paikan päällä asuvien palestiinalaisten asia päättää. Mutta heillä on siihen oikeus niin kauan kuin se tapahtuu kansainvälisen oikeuden rajoissa, mitä tämä lokakuun 7. hyökkäys ei täysin ollut. Tästä hyökkäyksestä alkoi sitten tämä Gazan sota, joka on nyt ollut käynnissä jo tosiaan puoli vuotta. Mitkä nämä niin kuin, välittömät seuraukset tästä oli? Että näitä pitkäaikaisia seurauksia ei varmaan kaikilta osin vielä kukaan osasi arvata. Joo. No Israel aloitti heti lokakuun 7. päivä Gazan pommituksen ja sitten torjuttuaan tämän Gazasta tehdyn hyökkäyksen Israeliin sulki Gazan ja Israel ilmoitti, että Gazaan ei päästetä ruokaa, vettä, polttoainetta. Ja tämän seuraukset on katastrofaaliset, koska Gaza on täysin riippuvainen ulkoisesta avusta tämän Israelin saarron johdosta. Saarron, joka on kansainvälisen oikeuden vastainen. Ja nämä sekä Israelin poliittiset johtajat, että sotilasjohtajat, että yksittäiset sotilaat ja kulttuurihahmot laajalti ilmaisivat, että kohteena on koko palestiinalaisten yhteiskunta. Muun muassa presidentti Isaac Herzog, Israelin presidentti, totesi, että Gazassa ei ole sellaisia siviilejä, jotka ei olisi osallisia tähän. Ja se hyvin pian jo lokakuussa asiantuntijat varoitti kansanmurhan riskistä. YK:n erikoisasiantuntijat varoitti kansanmurhan riskistä ensinnäkin sen takia, että Israelin johto selvästi sanoi monissa lausunnoissa, että heidän tavoitteena, että heidän kohteenaan ei ole pelkästään Hamas. Myös, että nämä pommitukset oli aivan ennennäkemättömän laajoja ja summittaisia, kohdistuen tekemättä mitään, suuri osa ei tehnyt selvästi mitään eroa siviilikohteiden tai sotilaskohteiden välillä, kuten tiedämme myös esimerkiksi haastatteluista, mitä on tehty ihmisiltä, jotka on työskennellyt Israelin armeijassa ja ollut mukana tekemässä näitä pommituksia, tai sitten kohdistui suoraan tarkoituksella siviilikohteisiin. Ja sitten myös tämä saarto, joka on johtanut nälänhätään, että ihmisiä tällä hetkellä kuolee nälänhätään, Gazassa on jo nälänhätä. Ja tästä varoitettiin. Lokakuussa ihmisoikeustarkkailijat varoitti, että ensimmäisen kerran nyt on kansanmurhan riski. Marraskuussa he sanoivat, että on vakava riski. Joulukuussa he sanoivat, että on tekeillään oleva kansanmurha. Ja vuoden vähätä jälkeen he sanovat, että on meneillään oleva kansanmurha. Samaten jo hyvin pian lokakuussa lähes 800 kansainvälisen oikeuden ihmisoikeuksien ja konfliktin tutkimuksen asiantuntija varoitti tästä kansanmurhan riskistä. YK:n ihmisoikeusvaltuutetun New Yorkin toimiston
päällikkö Craig Mokhiber erosi ja sanoi, että meneillään on jo kansanmurha hyvin varhain tässä. Ja se välitön seuraus oli Gazan, näiden pommitusten ja saaren yhteinen seuraus oli Gazan yhteiskunnan järjestelmällinen tuhoaminen, joka jatkuu. Joo, ja mikä se tilanne nyt sitten niin kuin tällä hetkellä on, mitä nyt niin kuin tapahtuu? No, Israel on tuhonnut suurimman osan Gazan pohjoisosasta ja huomattava osa ihmisiä, ja Gazan pohjoisosassa on tällä hetkellä nälänhätä. Israel estää ruokatoimituksia sinne osittain ja myös eteläosiin. Monet ihmiset on painut Gazan eteläosiin, Rafahiin, missä tällä hetkellä pelätään sitä, että Israel aloittaa sinne massiivisen maahyökkäyksen. Pommitukset jatkuu. Gazan eri osissa taistelut jatkuu. Ja tällä hetkellä on nälänhätä. Jos ruokaa ei saada enemmän perille, jos vettä ei saada enemmän perille, jos olosuhteet ei muutu niin, että tautien leviämistä saadaan estettyä, niin 100 000 ihmiset kuolee. Tämä ei ole Palestiinan aktivistien arvio. Tämä on YK:n ulko- ja turvallisuuspolitiikan korkean edustajan Josep Borrellin arvio, että jos tämä YK:n avustusjärjestö UNRWA ei pysty toimimaan, niin 100 000 ihmiset kuolee. Ihmiset kuolee nälkään, ihmiset kuolee janoon, ihmiset kuolee tauteihin. Minkälainen tämä reaktio tähän Gazan sotaan on Suomessa ollut eri toimijoiden tai esimerkiksi kansalaisyhteiskunnan taholla, valtion tasolla? Millaisia reaktioita on ollut? No, kansalaisyhteiskunnahan on reagoinut ennen näkemättömällä toiminnalla. Meillä on siis ihan lokakuussa tullut niin valtava määrä eri ammattiryhmien vetoomuksia siitä, että Suomi pitää kannattaa tulitaukoa Gazaan. Muistettakoon, että vielä lokakuussa Suomi äänesti YK:n yleiskokouksessa tyhjää tulitauosta. Siis Suomi ei kannattanut kansanmurhan lopettamista. Ja tämä oli monille suuri järkytys Suomessa. Suomalaiset on toiminut sen mukaan. On ollut valtavasti ihmisiä mielenostuksissa. Oli siis, me ollaan järjestetty mielenostuksia joka toinen viikko. Palestiinalaisten siirtokuntahdistus järjestetään joka toinen viikko, että niin tuli joka viikko. Ja satoja ihmisiä on tullut melkein puoli vuotta näihin mielenostuksiin. Pitkään siis ensimmäisen 3 kuukauden aikana tuli yli 1000 ihmistä joka viikko, isoimmillaan 4000. Lisäksi ihmiset on tietysti kirjoittanut kirjeitä, yleisönosastopalstalla kirjoittanut kirjeitä kansanedustajille, Vihreiden ja Vasemmistoliiton kansanedustajat, etenkin Vasemmistoliiton kansanedustajat, on myös itse reagoinut tähän erittäin hyvin lausunnoilla. On ollut erilaista suoraa toimintaa, niin kuin vastamainoksia, mitkä on ollut tosi hauskoja, mitä on laitettu esimerkiksi bussipysäkeille. On ollut paljon media-analyysiä ja mediakritiikkiä. Me ollaan vastattu suureen pyyntöön esimerkiksi siitä, että me järjestetään tilaisuuksia, missä kerrotaan taustoja Palestiinan tilanteesta, tai järjestetään tilaisuuksia, missä ihmisiä vaikka opastetaan, että miten järjestetään mielenostuksia tai miten tehdään tällaisia erilaisia asioita. Ihmiset on osoittanut mieltä ulkoministeriön edessä, puolustusministeriön edessä, opetus- ja kulttuuriministeriön edessä, että se vastaus kansalaisyhteiskunnan taholta on ollut todella vahva. Myös sellaisilta toimijoilta, jotka ei ole aiemmin vahvasti profiloitunut Palestiina-kysymyksessä. Esimerkiksi Naisasialiitto Unioni, joka sanoo, että he vahvasti haluaa tukea tätä Sumudin toimintaa, että tämä on niin tärkeä asia. Ja tämä on niin kuin hyvin terve reaktio, että silloin kun Suomi asekaupoillaan tukee toisen valtion tekemään kansanmurhaa, niin totta kai siihen pitää reagoida. Ja nyt me tullaan tähän valtion reaktioon, joka on ollut aivan häpeällinen. Jos me katsotaan, että siinä vaiheessa, kun kansanmurhaa on jatkunut 5 kuukautta. Kansanmurhaa, jonka toteuttaa Israel, jonka kanssa Suomella on kahdenvälisiä sopimuksia, tietysti EUn kautta myös siteitä, asekauppaa, ja
jota yleisesti Suomi pitää liittolaisena ja ystävänä, joka kanssa on hyvät välit, niin Suomen ainoa poliittinen toimi oli se, että kehitys- ja ulkomaankauppaministeri Ville Tavio lopetti tuen UNRWAlle, joka on välttämätöntä sille, että palestiinalaiset Gazassa ei kuolisi nälkään. Eli Suomi ryhtyi osallistumaan palestiinalaisten näännyttämiseen nälkään osana kansanmurhaa. Tämä oli ainoa asia, mitä Suomi aktiivisesti teki. Sitten osittain varmasti kansalaisyhteiskunnan vahvan arvostelun takia, siis valtava määrä kansalaisjärjestöjä ilmaista tai niin vastustavansa tätä päätöstä. 41 kansanedustajaa ilmasti vastustavansa päätöstä. Me Sumudissa tehtiin kantelu oikeuskanslerille tästä päätöksestä, että siitä tämä rikkoo Suomen velvollisuutta olla osallistumatta kansanmurhaan ja Suomen velvollisuutta estää kansanmurhaan. Niin tämä päätöshän nyt peruttiin. Mutta on paljon asioita, mitä Suomi voisi tehdä, mitä Suomen olisi pitänyt tehdä. Ensimmäinen asia on tietysti asekauppojen lopettaminen. Suomi vie aseita Israeliin, se on pientä, sitä on ollut jonkun verran, mutta enimmäkseen Suomi hankkii aseita Israelista. Itse asiassa Suomi kasvatti asekauppojaan Israelista. Israelista marraskuussa tämän kansanmurhan aikana solmimalla yli 300 miljoonan euron sopimuksen Davidin Linko-ohjusjärjestelmästä. Tämä ohjusjärjestelmä valmistaa Rafael Advanced Systems-niminen israelilainen yritys. Se on Israelin valtion yritys, joka on osallinen Israelin joukkotuhoasejärjestelmään. Se valmistaa joukkotuhoaseita. Ja lisäksi se tekee erittäin läheistä yhteistyötä Israelin armeijan kanssa, tietysti kun se on valtion yritys, myös tällä hetkellä tässä Gazan kansanmurhassa. Ja Suomen pitäisi välittömästi lopettaa asekauppa sekä asevienti että asetuonti Israelin kanssa. Suomen olisi pitänyt sanoa irti puolustusyhteistyösopimus Israelin kanssa, mikä Suomella on. Ja Suomen pitäisi myös kieltää siirtokuntatuotteiden tuonti. Israel on siis perustanut miehitetylle länsirannalle tällaisia ainoastaan juutalaisille tarkoitettuja siirtokunnia, jotka on kansainvälisen oikeuden vastaisia, koska nämä alueet ei kuulu Israelille, ihan niin kuin Krimi ja Itä-Ukraina ei kuulu Venäjälle. Niin samalla tavalla, koska Suomi ei tunnusta Venäjän suvereniteettia Krimillä, eikä Itä-Ukrainassa, aivan oikein. Ja Suomi ei myöskään tunnusta Israelin suvereniteettia Itä-Jerusalemissa ja muualla länsirannalla. Mutta toisin kuin tämän Ukrainan tapauksessa, missä Suomi ei hyväksy tietenkään Venäjän tuontia näiltä miehittämiltään alueilta, sehän tukisi tätä miehitystä, niin Suomi hyväksyy tuonnin näistä Israelin siirtokunnista miehitetyltä alueelta, joka tukee kansainvälisen oikeuden rikkomuksia niin vahvasti, että esimerkiksi Amnesty International ja Human Rights Watch on todennut, että tämä siirtokuntien tuonnin salliminen, mitä Suomi tekee, on kansainvälisen oikeuden vastasta. Eli Suomi jopa rikkoo lakia tukeakseen Israelin miehitystä. Sä taas joitain juttuja, mitä Suomi voisikin tehdä, mainitsit, mutta mihin suuntaan sä itse toivoisit, että Suomen politiikka suhteessa Palestiinaan muuttuisi? No, kaikkein tärkein asia tällä hetkellä olisi saada aikaan painetta tämän kansanmurhan lopettamiseksi. Ja sitä voidaan tehdä tosiaan lopettamalla asekaupat, kieltämällä siirtokuntatuotteiden tuonti ja tekemällä julkisesti selväksi, että nämä on reaktioita tähän kansanmurhaan ja apartheidiin. Ja siinä vaiheessa, kun palestiinalaisilla on täydet oikeudet, niin siinä vaiheessa normaalit suhteet voidaan palauttaa. Ja lisäksi Suomen pitäisi viedä oikeuteen yrityksiä, jotka toimii näissä laittomissa siirtokunnissa. Volt esimerkiksi toimii näissä laittomissa siirtokunnissa. Volt rikkoo kansainvälistä oikeutta toiminnallaan miehitetyllä alueella. Suomen pitäisi myös toimia EU:ssa. Aikoinaanhan jossain vaiheessa Suomi on ollut edistyksellisempien maiden joukossa EU:ssa tässä tilanteessa. Nyt tilanne ei ole ollut tämä esimerkiksi lokakuussa silloin, kun äänestettiin tästä ensimmäisen kerran tulitauosta YK:n yleiskokouksessa, niin EU:n yleinen linja hajosi, ei ollut mitään yhteistä linjaa, ja Suomi äänesti tyhjää, osa EU-maista äänesti puolesta.
Ja samaten tässä nyt kun vähän aika sitten Israel esitti perusteettomia väitteitä siitä, että tämä YK-järjestö UNRWA, joka toimittaa palestiinalaisille ruokaa, lääkkeitä ja apua Gazaan ja toimii siellä, että se olisi ollut osallinen tähän aseelliseen hyökkäykseen Gazasta Israelin lokakuun 7. päivä. Alun perinkään tässä ei ole mitään kestäviä perusteita, niin maat suhtautuu tähän eri tavalla. Esimerkiksi Tanska ja Norja Pohjoismaista ei lopettanut apua. Ruotsi lopetti avun, palautti sen sitten pian ja Suomi palautti sitten tämän jälkeen. Että Suomi oli tässäkin niin kuin, selvästi niiden maiden linjassa, jotka tukee Israelia enemmän kuin muut. Ja EU-tasolla tärkeä kysymys on EUn ja Israelin assosiaatiosopimus. EUlla on siis assosiaatiosopimuksia eri maiden kanssa, jotka takaa niille etuuksia. Esimerkiksi sitä, että israelilaiset tuotteet niistä ei tarvitse maksaa tullimaksuja, kun niitä tuodaan EUn alueelle. Ja Irlanti ja Italia on nyt avannut tämän kysymyksen, että tätä sopimusta pitäisi arvioida uudelleen. Tämän sopimuksen 2. artiklan mukaan sopimus perustuu ihmisoikeuksien kunnioittamiseen. On selvää, että tämä ei vastaa tätä nykyistä tilannetta. Eikä vastannut tilannetta myöskään silloin, kun tämä assosiaatiosopimus solmittiin. Ja Suomen pitäisi ilman muuta tukea tätä, että tämä assosiaatiosopimus pitää jäädyttää siinä vaiheessa, kun miehitys on loppu, apartheid on loppu, palestiinalaiset oikeudet toteutuu, niin sitten voidaan solmia normaalit suhteet. Entäs jos on joku yksittäinen ihminen, joka haluaisi tehdä jotain Palestiinan tukemiseksi, niin mitä hän voi tehdä? Tärkein asia voi liittyä Sumudiin. Voi mennä Sumudin verkkosivuille, liittyä meidän jäseneksi ja tietysti hyvä, jos tulee mukaan aktiiviseen toimintaan. Sitten semmoinen yksinkertainen asia on tietysti, että boikotoi israelilaisia tuotteita. Osa niistä tuotteista, mitkä merkitään tuleviksi Israelista, on muuten todellisuudessa valmistettu näissä laittomissa siirtokunnissa, että nämä yritykset rikkoo kansainvälistä oikeutta merkitsemällä väärin sen, että mistä nämä tuotteet on peräisin. Voi tietysti kommentoida sosiaalisessa mediassa asioita, kirjoittaa mielipidekirjoituksia, kirjoittaa poliitikoille ja kansanedustajille. Kansanedustajat lukee kyllä niitä viestejä, mitä niille tulee. Ja me ollaan kyllä kuultu esimerkiksi kansanedustajilta eduskunnassa, että sillä on kyllä vaikutusta, että se kansalaisten ääni kuuluu. Ja jos se ainoa ääni, mikä sinne on sellainen, että ne, jotka kannattaa Israelin apartheidia, kirjoittaa sinne, että hyvä, lisää asekauppoja ja lisää tukea tälle Israelin toiminnalle, niin kyllä se poliittinen ilmapiiri se eduskunnassakin on erilainen kuin se, että ihmiset kirjoittaa, että hei, itse asiassa kaikkien täytyy noudattaa kansainvälistä oikeutta, palestiinalaisten oikeudet täytyy taata, ei me voida harjoittaa asekauppaa kansanmurhaa harjoittavan valtion kanssa. Entä sitten miltä tämä Sumudin lähitulevaisuus näyttää, että onko teillä tulossa jotain tapahtumia tai toimintaa, mistä haluaisit jo kertoa? Joo, sitä on niin paljon, että minun on vaikea sanoa mitään. Meillä on siis paljon tosiaan näitä tämmöisiä poliittisia tapahtumia, meillä on kulttuuritapahtumia, konsertit Avastialla, meillä on tulemassa runoilta, luetaan runoja ja sitten vähän niin kuin konsertti, mutta runoilla, mikä on hauska, koska Palestiinassa ja palestiinalaisten kansalaisyhteisössä, palestiinalaisessa kulttuurissa runous on niin kuin paljon elävämmässä roolissa kuin mitä se on Suomessa. Ja sitten meillä on tullut paljon mielenostuksia, elokuvanäytöksiä, kaikkea tällaista. Mä en nyt itse asiassa osaa tässä poimia mitään yksittäistä mainostettavaa, paitsi meidän runoillaan Tekstintalolla. Joo, kiitos sulle haastattelusta. Tuliko vielä jotain, mitä haluaisit tähän loppuun sanoa? Tai? Ehkä mä sanon semmoisen, että musta tuntuu, että monille ihmisille on tullut niin kuin järkytyksenä. Tuli järkytyksenä se, kun israelilaisia tapettiin silloin lokakuun 7. päivä. Israelilaisia siviilejä tapettiin, sotilaita. Ja sitten on ollut järkytys se, tämä kansanmurha Gazassa, missä on tapettu 10 000 ihmisiä ja nähty siis aivan hirvittäviä julmuuksia. Ja sitten ihmiset haluaisi tehdä jotain, niin mä sanoisin, että kun liittyy johonkin järjestöön ja tekee jotain, vaikka se olisi pientä, niin se auttaa myös sitä omaa oloa, koska sitten ei tunne oloa enää niin avuttomaksi ja tuntuu siltä, että okei, tekee jotain tämän asian eteen. Et mä suosittelen sitä myös niin kuin oman tämmöisen kestämisen kannalta.